suomalaisen hip-hop-musiikin erikoisohjelma. Albumi tulee. Albumi tulee? Joo. Koko pitkä? Koko pitkä. Minkälainen se tulee? Mä oon yrittänyt mennä eteenpäin artistina samalla kun mä oon yrittänyt mennä eteenpäin ihmisenä. Ja se on sen toiminnan tuote, se albumi. Mun on pakko kysyä tämän väliin, että onko se jotain muuta kuin räppiä? Jep, koska jäbä on uusiutunut periaatteessa joka levyllä. Joo, ihan täysin. Niin, mua kiinnostaa hyvin vahvasti se, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Vaikka mä oon uusiutunut joka levyllä, niin kyllä mä oon silti yrittänyt aina pitää niistä hyvistä jutuista kiinni, mitä mä oon tehnyt ennen. Ja sillä lailla tavallaan tää on vaan sitä samaa etenemistä. Vaikea sanoa, mutta mun mielestä se on monipuolinen ja oman näköinen levy. Levy on tulossa, koko pitkä levy. Ja sä oot sen kanssa yrittänyt mennä niin muusikkona kuin ihmisenä eteenpäin ja näin. Niin voit tiputtaa nyt Kultapossa kerran ensimmäisen jakson kunniassa vähän jotain helmiä, mitä siellä on luvassa. Jotain kollaboja. Nyt tiputellaan nimiä. Acapellaa tai jotain. Ei oo fiittejä. Ei oo fiittejä? Yhtään fiittejä. Ei oo fiittejä. Boom. Rohkea. Mitä tuottajia? EM ja My Friend Marla. Ja Alexander Cliffordin kanssa ollaan oltu studioon. Ja sitten siellä on vierailevia biittejä Laneboylta. Ja sitten siellä on yksi aitiobiitti. Ja sitten siellä on yksi semmonen tuottaja kuin Xar. En tunnista näistä kovin. Mikä 5 vuoden pläni on? Missä IB on 5 vuoden päästä? Mulla on tohon kysymykseen vastaus siinä levyllä. Onko se levyn kokonaisuus vai jossain tietyssä biisissä, mistä se voi käydä kuuntelemaan? No se on 5 vuoden päästä. itse asiassa tohon kysymykseen just niin yhdessä tietyssä biisissä. Droppaa ihmeessä biisin nimi vielä, niin Tai sitten kun levy tulee ulos, niin voi käydä katsoa. No ton biisin nimi on Sateenkaaren pää. Kyllä. Et sä meinaat löytää sen. Aarteen Sateenkaaren päästä. Mun mielestä sillä lailla, että tästä eteenpäin se pitää vaan käydä kuuntelemaan se biisi. Kulta bassu. Kerro.